Joo, hyvää päivää tosiaan Ahtoa Pelättömin Piraattipuolueen varapuheenjohtajana. Piraattipuoluehan keskittyy niin kuin ihmisoikeusnäkökulmasta erityisesti yksityisyyden ja sananvapauden turvaamiseen sähköisessä viestinnässä. Ajattelin nyt ottaa tämän yksityisyyden suojana siitä viestintäsalaisuuden erityisesti esille. Eli perustuslain 10. pykälässä turvataan yksityiselämän suoja ja viestintäsalaisuus. Mutta esimerkiksi valtioneuvoston ihmisoikeusselonteossa vuodelta 2009 kuitenkin viestintäsalaisuus loisti kokonaan poissaolollaan, vaikka siihen kohdistuu erityisesti sähköisen viestinnän osalta vakavia uhkia. Useiden valtioiden, esimerkiksi Ruotsin ja Yhdysvaltojen, viranomaiset valvovat kaikkea maiden rajat ylittävää viestiliikennettä. Esimerkiksi Ruotsilla on käytössään yksi maailman tehokkaimmista supertietokoneista, jolla suurin osa suomalaisten nettiliikenteestä menee siitä läpi, ja siellä sitten analysoidaan erilaisten avainsanojen perusteella viestinnän sisältöä, siis sähköpostien, tekstiviestien, puheluiden, ja näiden avainsanojen perusteella otetaan mahdollisesti manuaalisen tarkkailuun, ja tähän ei tarvita mitään oikeuden päätöstä eikä minkäänlaista rikosepäilyä. Tällainen oikeusmyynti Ruotsin puolesta vuonna 2009 tosiaan muillakin mailla on. Euroopan parlamentin asiaa selvittänyt valiokunta totesi raportissa jo vuonna 2001, että mikäli haluaa toteuttaa viestintäsalaisuutensa internetissä, niin tietoliikenne pitää erikseen salata. Ja suurin osa nyt liikenteestä edelleen ei ole kuitenkaan salattua. Eli viestintäsalaisuuden toteutuminen sähköisessä viestinnässä on merkittävä Suomea koskeva ihmisoikeusongelma, joka pitäisi ottaa huomioon tässä kansallisessa ihmisoikeustoimintaohjelmassa. Ja tässä tietysti liittymäkohdat ovat hyvin kansainvälisiä, kun erityisesti just niin sähköisen viestinnän osalta nämä rajat, valtion rajat hälvenevät. No, muitakin yksityisyyden suojaan liittyviä ongelmia löytyy. Meillä on esimerkiksi tällaisten salaisten pakkokeinojen, eli telekuuntelu ja muiden valvonta järjestetty hieman epätyydyttävällä tavalla. Se on aika lailla sitä, että poliisihallinto valvoo itse itseään ja raportoi. Raportit laaditaan siellä niiden piirissä, jotka niitä pakkokeinoja myös toimeenpanee. Eli sitten on jossain salaisessa diaarissa salainen raportti salaisista pakkokeinoista, joka herättää sen kysymyksen, että kuka sinä nyt loppujen lopuksi oikeasti valvoo. Samoin meillä on tällaisia organisaatioita kuin puolustusvoimien piirissä, viestikoelaitos, pääesikunnan tiedusteluosasto, jotka harjoittaa ties minkälaista telekuuntelua. Pitäisi ensinnäkin selvittää, mikä tilanne lainsäädännön suhteen on, mitä kaikenlaisia oikeuksia näille on kenties vuosien saatossa pikkuhiljaa myönnetty, ja valvotaanko niitä mitenkään. No sitten toinen asia on se, että myöskin yksityisyyden suojan osalta niin huomiota pitäisi kiinnittää erityisesti lainvalmisteluprosessin laatuun ja avoimuuteen, jotta se perusoikeudet voisi toteutua. Huonona esimerkkinä tästä, siis hyvänä huonona esimerkkinä, on nämä uudet poliisi- ja pakkokeinolait, joissa siis tämmöinen yli 1000-sivuinen lakiesitys ajettiin vaalikauden lopulla hirveätä vauhtia läpi, niin että sitä taitoisesti kukaan ei ehtinyt lukeakaan. Ja siellä tuli ties minkälaisia sekavia televalvontaoikeuksia ja oikeuksia tunkeutua ihmisten tietokoneisiin, ja poliisi sai käytännössä kaikkein läpi, mitä halusikin, ilman sen kummempaa keskustelua. Toinen on sitten passien sormenjälkirekisteri. No ensinnäkin Piraattipuolueen mielestä ei pitäisi tällaisten elinikäisten biotunnisteiden kerääminen käytännössä koko kansalta kuulua valtion tehtäviin, mutta sellainen nyt on säädetty ja siinäkin pyritään näitä käytötarkoituksia koko ajan lisäämään, ottamaan käyttää näitä sormenjälkiä rikostutkintaan, vaikka se alkuperäinen tarkoitus tälle rekisterille oli mukamas passien tietoturvallisuuden parantaminen. Siis erilaisia valvontamahdollisuuksia ja käytäntöjä on valtava määrä ja teknologia kehittyy koko ajan hurjaa vauhtia ja erilaiset etäluettavat sirut ja valvonta, tai erilaiset kamerat, videokamerat niin yhä pienempään kokoon menee ja niin poispäin. Teknologia kehittyy tässä niin nopeita vauhtia, että nyt pitäisi jo hieman ennakoivasti ottaa kantaa siihen kokonaisuuteen, että mitä tämä teknologian muutos, minkälaisia mahdollisuuksia erilaisille valvontakäytännöille luo ja miten niitä hieman hillitään, niitä kaikkein suurimpia haluja saada kaikki mahdolliset asiat johonkin rekistereihin. Ja yhä useampiin lakihankkeisiin tosiaan liittyy tällaisia laajoja sähköisiä rekistereitä, joiden lainvalmistelussa tarvitaan yksityisyyden suojavaikutusten
arviointia ihan systemaattisesti. Sitten lopuksi ihan pari tämmöistä hajanaista huomiota, eli varmaan tässä yhteydessä tulee, toimintahammankin yhteydessä mietityksi taakse, että pitäisikö Suomeen ottaa tällainen perustuslakituomioistuin käyttöön, vahvistaisiko se perusoikeuksien valvontaa, ja sitä varmasti kannattaa kyllä selvittää tässäkin yhteydessä. Ja sitten kannattaa, jos haetaan tämmöistä kansainvälistä vertailua, niin kannattaa kiinnittää huomiota Islannissa olevaan lainsäädäntökehitykseen, jossa on valmistellaan tällä hetkellä tällaista maailmanluokassa poikkeuksellisen vahvaa lähdesuojan ja hallinnon avoimuuden turvaavaa lainsäädäntöä, jota kannattaisi ehkä vilkuilla. Ja sitten tosiaan, mitä jo kanssa aiemmassa puheenvuorossa viitattiin, se, että se varmistetaan tämä, että saa jonkinlaista korvausta siitä, että jos perusoikeuksia rikotaan, tuolla mainittiin, että joskus pitäisi viranomaisen myös saada syytteeseen, niin toinen vaihtoehto oli sitten yksi vaihtoehto se, että aina kun viranomaiset rikkoo perusoikeuksia, niin pitäisi olla automaattinen oikeus jonkinlaiseen korvaukseen ilman, että joutuu käymään läpi monimutkaisia oikeusprosesseja. Tässä nyt siinä pari hajanaista huomiota ja päätän nyt tämän puheen tähän. Liikaa aikaa tässäkin taas meni, mutta pahoittelen. Sitten on Trasek Antti Karantia valmistautua sen sieltä.